seuraavaksi pyydän estraadille ulkoasiaministeriön työsuojelupäällikön Juha Mustosen. Ole hyvä Juha. Joo, hyvää, hyvää, huomenta myöskin minun puolesta ja todella ilo olla täällä Akava järjestämässä verkkoseminaarissa työaikateeman tiimoilta. Ja mun tarkoituksena olisi kertoa työsuojelusta ulkoasiainhallinnosta ulkoasianhallinnossa ja nimenomaan tästä työajan hallinnasta ja oman työn johtamista, siitä, kuinka meillä on sitä asiaa lähestytty. Ee, ihan ensinnäkin muutama sana hallinnosta Mehän puhutaan siis myöskin globaalista toimintaympäristöstä, lähes sadasta toimipaikasta ympäri maailmaa, Suomen suurlähetystöjä ja pääkonsulaatteja suurin osa Euroopassa, mutta myöskin kaikilla maailman mantereilla. Ja ehkä joitakin tunnuslukuja. Puhutaan siis henkilömäärissä noin tuhannesta henkilöstä täällä Helsingissä, ulkoasiaministeriössä Helsingissä ja sitten ulkomaan edustustoissa vajaasta kahdesta tuhannesta henkilöstä, eli noin 3000, vajan kolmen tuhannen henkilöorganisaatiosta puhutaan tämä toimintaympäristö, sen hyvin moninaiset haasteet on saanut meidät jo, jo perinteisesti satsaamaan aika paljon työsuojelua ja työhyvinvointiasioihin ja sille on saatu myös tunnustusta, kun valtiohallinnon työpaikoista valtiokonttori vuosittain myöntää tämmöisen kaikupalkinnon, niin me olimme sitten vuonna 2013 tämmöisen palkinnon saajia. No, minkälainen meidän hallinnoalan työ sitten on näin työsuullista näkökulmasta ja minkälaisia haasteita ja riskejä siihen liittyy ja miten nämä riskit sitten kytkeytyy tähän niin kuin työaikakysymykseen. Meillä on niin kuin todettu näin monta toimipistettä, toimipaikkaa ympäri maailmaa ja meidän järjestelmä perustuu siihen, että henkilöstö hyvin nopealla aikasyksillä siirtyy tehtävästä toiseen tämän organisaation sisällä, maasta toiseen, osastolta toiselle. Ja tämä nopea vaihtuvuus näissä työyhteisöissä niin tietenkin luo omat niin kuin, haasteensa työyhteisölle. Monesti korostetaan sitä sen luomaan niin kuin motivaatiotekijää ja innostustekijää ja myönteistä puolta, mutta totta kai se myöskin tuo työyhteisölle riskejä. Ja itse ajattelisin jotenkin näin, että, Tämä tehtäväkierto luo meidän henkilöstölle semmoisen jatkuvan uusiin tehtäviin perehtymisen tarpeen. Ja tämmöinen jatkuvassa perehtymisvaiheessa oleminen niin, niin, niin omalla tavallaan haastaa myöskin näitä työaikoja sitten, jotka lähtee helposti penymään. Ja toinen, on se, toinen ilmiö tässä on sitten se, että kun siirrytään uusiin tehtäviin, tulee innostumista, josta tässä aikaisemmassa esityksessä kuultiin ja motivaatiota on siihen uuden tehtävän haltuun haltuunottoon ja siinä onnistumiseen, niin, niin sekin omalta osaltaan sitten vaikuttaa siihen, että helposti työajat lähtee venymään. Toinen asia on sitten tämä ulkomailla työskentely ja, ja edustustossa usein on rajallinen ihmismäärä sitten tekemässä sitä tehtävää Suomen edustamista ja Suomen etujen edistämistä. Tehtäväkenttä on hyvin laaja ja se avaa paljon mahdollisuuksia ja jälleen kerran siinä on sitten semmoinen mahdollisuus, että tavallaan se motivoituminen niihin tehtäviin siinä hyvin mielenkiintoisessa työympäristössä niin, niin johtaa siihen, että ää, työpäivät lähtee helposti venymään ja se priorisoinnin ja niin me puhutaan myöskin depriorisoinnista, eli pois priorisoinnin niin haasteet on sitten erittäin vahvat. Ää tässä ehkä kuvana vielä tämä meidän, meidän niin kuin kokonaisuus, minkälais, miten me noin niin kuin jäsennetään sitä kuvallisesti tätä työsuoluhaasteita. haasteita. Tässä tämä työyhteisöhaasteet on selkeästi tuo oma kokonaisuutensa, jossa tämä kuormitusriski on olemassa ja, ja, ja toimitila, työkyky, turvallisuusasiatkin siellä löytyy, löytyy mukana. Ehkä sen voisi todeta tuossa työsuojelullisesta huolehtimisvelvoitteesta, joka tuossa työturvallisuuslaista on otettu, niin vaikka tuo laki koskee lähtökohtaisesti Suomessa tehtävää työtä, niin Suomen viranomaisina myöskin Suomen ulkomaan edustukset on tämän lain piirissä, ja sillä tavalla joudutaan miettimään, että vaikka toimintaympäristö on hyvin toisenlainen, niin myöskin edustustoissa näitä lain ja lain henkeä niin pyritään noudattamaan. Ja sitten ehkä vielä meidän organisaatioesittelystä, niin työsuulun yhteistoimintaa, kuten aikaisemmassa esityksessä kuultiin, niin se on tärkeä väline ja instrumentti näiden asioiden keskustelussa ja yhteisessä pohdinnassa. Tässä kuvassa varmaan tämä työaikakysymys on semmoinen, että siinä korostuu tämä välitön yhteistoiminta siellä lähityöyhteisössä. Ennen kaikkea esimiehen ja työntekijän välinen dialogi, että ne työtehtävät Siinä keskustelussa pystytään sillä tavalla rajaamaan, että työajat pysyvät hallinnassa ja, ja työaikoihin myöskin sitten siinä, siinä suhteessa puuttuu, jos ne, jos ne rupeaa venähtämään. Myöskin siinä niin kuin yhteisöllisesti joku yksikkö tai osasto voi laatia omia pelisääntöjä, sitä kuinka työajakoja seurataan ja kuinka niitä hallitaan ja kuinka sitten tämmöisiin ylityksiin puututaan. Mutta kyllä tässä edustuksellisenkin yhteistoiminnan puolella tämä asia on esillä, että esimerkiksi me on meillä ulkoasianhallinnon työsuojelutoimikunnassa esitelty meidän toimia työajanhallinnan saralla ja, myös esimerkiksi on ollut mukana, kun aluehallintovirasto on valtiohallinnon on suunnannut tämmöisiä työsuojelutarkastuksia nimenomaan tämän työaikahallinnan tiimoilta. Että tämä on hyvin monipuolisesti tämä työsuojelun yhteistoiminta henkilöt myöskin tässä keskustelussa mukana. No sitten itse päivän päivän aiheeseen, eli mitkä on sitten meillä ulkoasianhallinnossa tämän työaikakuormituksen puitteet, noin niin kuin strategian näkökulmasta, lähinnä henkilöstöpuolen strategioiden näkökulmasta, miten ne on noin organisatorisesti ja minkälaisia käytännöllisiä asioita meillä sitten työaikaan ja sen kuormituksen arviointiin on esillä. Meillä jo henkilöstöstrategiassa, jossa on neljä, neljä painopistettä, joista yksi on johtaminen. Osana johtamista meillä on vahva painostu, painotus tässä nykyisessä henkilöstöstrategiassa niin työhyvinvointiin ja työhyvinvoinnin, työhyvinvoinnin, johtamiseen. Ja sitten yksi neljästä painopisteestä liittyy priorisointiin ja niin kuin me sanotaan tosiaan depriorisointiin, de eli joidenkin asioiden pois priorisointiin siitä, siitä tehtäväkentästä. Ja, ja tuota niin, niin, tämä ehkä nyt on sitten lähtenyt ohjaamaan myöskin meidän sisäistä keskustelua ja, ja me on lähdetty luomaan prosesseja, kuinka tämä niin kuin yksilötasolla, esimiesalaissuhteessa, työyhteisötasolla, osastotasolla, organisaatiotasolla, minkälaisia prosesseja tämmöinen depriorisointi sitten edellyttää. Että mikään Kukaan työntekijä tai mikään työyhteisö ei voi itse pois priorisoida niin kuin aivan vapaasti joitakin tehtäviä, vaan se edellyttää sitten keskustelua ylemmän tason kanssa ja, ja, ja siinä niin jonkunlaista yhteis, yhteisymmärryksen eh, hakemista. Mutta todellakin havainto on se, että julkishallinto, jossa eh, niin kuin jatkuva kasvu ei ole mahdollista, vaan pikemminkin päinvastoin, kun resurssit ovat rajalliset niin, ja henkilöstömäärä supistuu, niin myöskin on arvioitu, että työn määrän on vähennyttävä toivottavasti ei vaikuttavuuden ja tulosten, mutta prosesseja pitää kehittää niin paljon niin hyvin, että työn määrä voisi vähentyä. No, henkilöstöstrategian lisäksi meillä on sitten tosiaan tehty työsuojelun ja työhyvinvoinnin toimintaohjelma. Ja myöskin siellä yhtenä tavoitteena tähän työhyvinvointiosion alla on tämän työaikasuojelun tehostaminen. Me on käytetty tämmöistä käsitettä kuin työaikasuojelu jossa myöskin on nämä depriorisoinnin asiat ja sen aiheen jalkauttaminen organisaatioon, mutta siellä on myöskin sitten tämän työajan järjestelyt ja työaikajoustot, niiden edistäminen ja, ja yhtenä keskeisenä ajanhallinnan koulutukset. Me on huomattu, että on hyvin merkittävää, että, että henkilöstöllä annetaan valmiuksia siihen oman työn organisointiin, oman työn johtamiseen ja siihen työajan hallintaan. Ja Tätä me on tehty sekä lähiopetuksella että myöskin sitten, ö, videokoulutuksella, joka meidän kaltaisessa organisaatiossa, kun ollaan niin hajallaan ympäri maailmaa, niin on, on todettu erittäin hyödylliseksi. Ja ennen kaikkea esimiestyön ohjaaminen sitten tähän niin priorisoivaan johtamisotteeseen on ollut hirveän, hirveän keskeistä. Eli esimiehille olisi niin luontevaa osallistua sellaiseen keskusteluun, kun Esimerkiksi joku heidän työntekijänsä niin ottaa esille sen kysymyksen, että kuinka sitä tehtäväkenttää voitaisiin priorisoida ja depriorisoida. Että ei se olisi esimiehelle uusi asia, vaan heillä olisi valmiuksia lähteä sitä yhdessä miettimään. Ja, ja myöskin välineitä on kehitetty ja jalkautettu siihen pohdintaan. Niihin palataan sitä tuossa ihan esityksen lopuksi. No sitten nämä organisatoriset puitteet tälle pohdinnalle, niin meidän työsuojelussa on oikeastaan keskeisiä toimijoita linjaorganisaation lisäksi, joka on tässä kuviossa ihan ylimpänä, eli esimiehet edustustoilla ja osasto, edustustoissa ja osastoilla. Niin sitten meillä on hallintopalvelussa kiinteistöyksikkö, turvallisuusyksikkö, työterveyshuolto ja henkilöstöhallinto tässä kiinteimmin mukana tässä työsuojelun koordinaatiossa. Ja mitä tulee sitten tähän työajan, työaikasuojeluun, niin, niin keskiössä on tietenkin tuo linjaorganisaatio, eli siellä se niin kuin työajan hallinta tapahtuu, eli siellä esimiesten ja alaisten välisessä yhteistyössä. Mutta henkilöstöhallinto ja meillä, meidän organisaatiossa henkilöstöhallinnon työhyvinvointiyksikkö niin, niin on vahvasti lähtenyt tukemaan sitä, että sillä linjaorganisaatiolla olisi ne valmiudet siihen työhön. Ja myöskin työhyvinvointiyksikkö seuraa tätä työaikatilannetta, Ö, osastotasoisia niin kuin työaikaylityksiä ja myöskin yksilötasoisia. Ja sitten näiden yksilökohtaisenkin seurannan perusteella niin yksilökohtaisia niin kuin muistutuskirjeitä tai tämmöisiä huomiokirjeitä ollaan myöskin lähetetty ja myöskin näiden työntekijöiden esimiehille, että me on saatu semmoisia myönteisiä prosesseja sen priorisoinnin ja sen työajan hallinnan osalta käyntiin. Ja sitten vielä kolmanneksi nämä käytännölliset puitteet, joista myöskin hyvin tässä edellisessä esityksessä kuultiin, niin niin meillä on myöskin työajan seuranta käytössä ja, ja se on tuota, niin, niin, sähköisillä järjestelmillä leimauslaitteet. Nykyään on myöskin tämä leimaus mahdollista näyttöpäätteellä, joka on myöskin joustavoittanut tämän järjestelmän ö, toteutumista noin niin työntekijän kannalta. Erittäin hyvä uudistus. Meillä on liukuva, aika, liukuva työaika käytet käytettävissä. Myöskin sitä on vähän niin kuin rajattu joihinkin kellonaikoihin, että saataisiin ohjattua työntekijöitä kuitenkin välttämään nyt esimerkiksi vaikka kovin pitkään illalla, illalla työskentelyä. Eli tuo puoli kahdeksan ö, jälkeen, niin sitten tämä liukuva työaika ei, ole, ei ole, enää käytettävissä. Ja sitten näitä saldoja voi suhteellisen vapaasti käyttää esimiehen kanssa yhdessä sopien. Myöskin kokonaisina työpäivinä on voinut käyttää. Ja tämä on ollut semmoinen hyvä, hyvä tapa sitten, niin kun, jos on joku viikko, jolloin todella joutuu työhön panostamaan ihan jo työstä johtuvista syistä, niin sitten vaikka seuraavalla viikolla tästä seuraavalla on voinut vaikka kokonaisen saldovapaan sitten tai parikin käyttää. Tämä nyt uusimman vessin mukaan, mukaan myötä niin tota, mahdollisuus poistuu, mutta toki työaikapankki sitten mahdollistaa edelleen sitten ää, joustavamman ää, kertyneiden saldojen käytön. Ja tosiaan etätyömahdollisuus meillä on, Vessinmukaiset työaikajoustot meillä on kaikki käytössä, eli jos esimies ja alainen niin, niin sopivat, niin työaikapankkia voidaan ottaa käyttöön pidennettyä työaikaa, tiivistettyä työaikaa, jopa yksilöllistä työaikaa. Eli on haluttu ottaa kaikki nämä sovitut joustomahdollisuudet käyttöön, että on löydetty se nimenomaan siihen työhön ja sille henkilölle sopiva työaikajärjestely. Ja kyllähän meillä työaikakuormituksessa ei ole pelkästään kysymys ajasta, vaan kuten tässä aikaisemmassa keskustelussa todettiin, myös tämä matkatyö ja matkatyön kuormittavuus on yksi ulottuvuus. Sitten meillä on joitakin erityisryhmiä, joissa sitten työajan kuormitukseen liittyy muutakin kuin tämän pelkän, pelkän, ajan seuraaminen. Eli meillä on sanomakeskuksessa vuorotyötä, yötyötä, yksin työskentelyä, joiden kuormitusta sitten omalla tavallaan seurataan. Viisumivirkailijat, kuten tiedetään, Venäjällä hakemuksia tulee yhä kasvavat määrät. Siellä on ylityöriski suurempi ja sitten meillä on myös päivystystyötä. Eli kun ollaan koko ajan valmiudessa maailmalla, maailman tapahtumien reagoimaan, niin meillä on erilaisia viestintä- ja muita valmiuspäivystäjiä, joiden, sitten, joiden osalta pitäisi ainakin huolehtia siitä, että tämmöinen 7 24 päivystystyöni niin ei pääsisi peräkkäisinä viikkoina toteutumaan yksittäisen henkilön kohdalla. Meillä on vähän niin kuin useammassa vaiheessa näihin eri kuormitustekijöihin reagoitu ja, ja lähdetty niitä arvioimaan ja on omasta näkökulmasta, kun olen ollut työsuojelupäällikkönä tässä muutaman vuoden ja seurannut tätä työskentelyä noin kuuden vuoden aikana, niin, niin tota, Ensimmäinen vaihe siitä näkökulmasta oli nimenomaan matkatyön kuormittavuuden arviointi. Se on meillä merkittävä. Videokonferenssiyhteydet on sitä merkittävästi pystynyt vähentämään, mutta erilaisiin kokouksiin tai osallistuminen niin, ja Suomen etujen ajaminen erilaisissa kokouksissa niin kuitenkin sitä matkustamista edellyttää. Ja, ja myöskin tämän uuden työturvallisuuslain muutoksen myötä, niin tavallaan tämän työhön sidonnaisen aiheuttaman kuormituksen arviointi, vaikka se on varsinaista työaikaa, niin on yksi tekijä, jota meidän pitäisi pystyä arvioimaan, eli myös työmatkustaminen, jota ei lasketa työaikaan. Ja me oltiin työterveyslaitoksen, mukana, työterveyslaitoksen tutkimuksessa mukana, joka sitten arvioi näiden kansainvälisten työmatkojen kuormitusta. Ja siellä tuli ihan hyviä, hyviä havaintoja ja käytäntöjä nimenomaan tähän palautumiseen liittyen, työmatkojen suunnitteluun liittyen ja, ja myöskin siihen, että semmoinen vuosittainen kokonaismäärä matkustamisessa olisi hyvä pitää tietyissä rajoissa, koska jonkun rajan jälkeen sillä on myöskin työterveydellisiä vaikutuksia. Tuossa on linkki siihen verkkokirjaan, että se on kyllähän kaikkien, kaikkien saatavissa, mitä, mitä sieltä, sieltä löytyy. Se johti meillä henkilöstöviestintään, matkatyöohjeistukseen ja se on jatkuvasti meillä työterveyshuollon käytössä tämä tämä kokemus, mikä tästä saatiin ja se on heille keskeinen, keskeinen työväline. Tähän tämä työ, työhön sidonnaista, ikään kuin kokonaiskuormitusta, niin ihan on muutakin kuin tämä matkatyö, eli on tämmöistä varallaoloa vähän tässä jo puhuttiin tästä sähköposteihin vastaamisesta vapaa-ajalla, niin jos sitä niin kuin edellytetään joskus, niin sehän on sitten varalla oloa ja sitten tavallaan on tämmöistä vapaaehtoista niin kuin mobiililaitetyötä ja kuitenkin senkin aiheuttama Kuormitus pitäisi olla jollain tavalla hallinnassa, mutta se on tietysti hyvin vaikea seurata, mutta se on meillä nyt pohdinnassa, että miten, miten sitä pystyttäisiin seuraamaan ja arvioimaan ja kuormitusta myöskin pitämään hallinnassa siltä osin. No, toisessa vaiheessa tuli sitten tämä työajan hallinta, niin kuin tehostettu työajan seuranta ja, ja tämän eh, oman työn johtamisen edistäminen meidän organisaatiossa. Ja jos ottaa tuon 2010 lähtökohdan tällä, tällä sektorilla, niin meilläkin tuossa liukuvassa työajassa oli se 40 plussaldon raja, ja sitten kun tasotusjakso aina päättyy, niin ne yli, neljä, neljän, yli 40 tunnin ö, menevät tunnit ikään kuin leikkautuu sieltä, ja näitä leik, tun, leikkautuvia tunteja pystytään seuraamaan, ja se oli tuolla yli 6000 tasolla tuolla vuodella vuonna 2010 ja me siihen tyytyväisiä, se ikään kuin näyttäytyi semmoisena työnä, joka kuormittaa liikaa ja se näyttäytyi myöskin semmoisena työnä, jota ei sitten millään tavalla korvata työntekijöille, että myöskin henkilöstöjärjestöt oli tästä niinku siinä yhteisessä huolessa mukana molemmista näkökulmista ja, ja silloin lähdettiin kehittämään hyvin määrätietoisesti tämmöisiä erilaisia toimenpiteitä ja tuosta ajanhallintakoulutuksesta jo jo, jo mainitsinkin aikaisemmin, meillä oli sellainen ulkopuolinen yhteistyökumppani, joka sitä, joka sitä järjesti ja jonka kanssa sitä kehitettiin. Se oli siinä vaiheessa hirveän tärkeää. Me saatiin siihen niin kuin ulkopuolinen kumppani, ei tarvinnut lähteä tyhjästä sitä ää, niin kuin itse kehittämään. Ja kun me oltiin seurattu näitä työaikoja, me tiedettiin suurin piirtein kohderyhmää melkein yksilötasolla. Heitä kehotettiin tähän koulutukseen hakeutumaan, mutta myöskin tarjottiin niitä kursseja niin yksiköittäin osastoittain ja jotkut yksiköt niitä hyödynsikin ja erityisesti semmoisia yksiköitä, jotka oli sitten jonkunlaisessa riskiryhmässä, että oli joku puheenjohtajuus esimerkiksi tulossa tai käynnissä ja, ja työajat silloin helposti venyy, niin otettiin näitä oman työjohtamisen välineitä sitten ö, tämän joukon perehdyttämiseen. Ja todellakin tämä video, videoitse tapahtuva koulutus oli hirveän tärkeää, että tämä, nämä viestit ja välineet pystyttiin siirtämään myöskin sitä meidän edustustoverkkoon. Ja sitten me sitä yksilökohtaista viestintää tehtiin tälle kohderyhmälle, jolla nämä, näitä ylitunteja oli sitten suurempia määriä. Kehotettiin heitä saldovapaiden käyttöön, kehotettiin työaikapankin käyttöön ottoon ja, ja myöskin osallistumaan näille kursseille muistutettiin erityisesti tätä kohderyhmää tasotusjaksojen vaihtumisesta, jolloin ennen näitä jaksojen vaihtumisia niin niitä saldovapaita tai siirtoja sitten pystyttiin tekemään. Ja koko tämä työ, se johti ikään kuin näiden tuntien vähentymiseen, se johtui näiden ylituntien kanavoitumiseen saldovapaisiin tai työaikapankkeihin, mutta kyllä sillä oli myöskin semmoinen niin organisaatiota kulttuuria tervehdyttävä vaikutus siltä osin, että tähän asiaan sitten ruvettiin itse kukin kiinnittämään huomiota. Ja kun tiesi, että esimieskin sitten saattaa niihin suuriin ylituntimääriin puuttua, niin, niin tietysti myöskin itse lähti sitten kukin seuraamaan sitä omaa, omaa tilannettaan. Ja sitä tuki tämmöinen yleinen intranet-viestintä, jossa oli ihan ylin, ylin johto -organisaatiosta mukana, mikä oli tärkeä viesti meidän henkilöstölle, joka on sitten omiin tehtäviinsä sitoutunutta, ja, ja sitä kautta helposti lähtee ajattelemaan, että myös organisaatio odottaa meiltä niin kuin pitkiä työpäiviä ja, ja näin poispäin. Mutta sitten kun organisaation ylinjohto on mukana siinä viestinnässä, että, että, että tehtävät tehdään laadukkaasti, mutta yritetään löytää semmoiset prosessit, että saadaan myöskin tämä kuormitus ja työaika pysymään hallinnassa, niin, niin se myöskin ohjaa sitten tavallaan sitten se linjaorganisaation toimintaa ja myöskin jokaista yksittäistä työntekijää. No sitten vähän niin kuin seuraavassa vaiheessa, kun ensin oli tämmöinen niin kuin työhyvinvointiyksikkö, seuranta ja, ja, reagointi näihin tilanteisiin, niin sitten alettiin pikkuhiljaa jalkauttamaan sitä niin kuin sinne esimieskeskusteluihin ja, ja, osastojen omalle vastuulle tätä, tätä työajan seurantaa. Ja osastoja pyydettiin tekemään tämmöisiä pelisääntöjä, että kuinka heidän osastolla organisoidaan puuttuminen näiden saldojen ylittymiseen ja tämän työajan hallintaan. Ja mä näytän tuossa kohta yhden esimerkin tämmöistä osastokohtaisesta pelisäännöstä. Mutta siinä oli muun muassa yksi hyvä käytäntö, oli niin johtoryhmäkäsittely yksiköiden tilanteesta ja sillä tavalla, että esimiesten piti olla tietoinen sitten oman henkilöstönsä tuntitilanteesta. Ja yksi käytäntö on se, että ennen näitä tasotusjaksoja, jolloin näitä leikkauksia tapahtuu. Se oli aikaisemmin neljä kertaa vuodessa, tällä kertaa kaksi kertaa vuodessa, mutta se kuitenkin säännöllisin väliajoin sitten tämän logiikan mukaan tuli sinne myöskin osaston johtoryhmän käsittelyyn ja sitä kautta jalkautui sitten sinne esimiehille ja esimiesten ja työntekijöiden välisiin keskusteluihin. Ja korostettiin tässä viestinnässä näiden esimieskeskustelujen merkitystä tehtiin myöskin semmoinen mallisopimus siitä, jota esimies pystyi käyttämään sitä keskustelusta työntekijän kanssa, että kun siihen mallisopimukseen kirjattiin se ylituntien määrä, ikään kuin se ylisuuri saldovapaa, ja tehtiin suunnitelma siitä, kuinka tätä saldoa lähdetään purkamaan, ja millä aikataululla, millä toimenpiteillä, ja, ja sitten yhdessä ideoitiin sitä, jolloin sinne myöskin päästiin keskustelemaan niistä työtehtävistä, mahdollisista työnjakokysymyksistä, priorisoinneista ja sitten ihan siitä organisoinnista sen työajan osalta, saldovapaista, kaikista näistä kysymyksistä. Erittäin hyödyllisiä prosesseja, hedelmällisiä prosesseja pääs käynnistymään ainakin, ainakin joissakin tapauksissa, mutta jälleen kerran yhden työvälineen tarjoaminen niin, niin sitten antoi mahdollisuuden niin tota, prosessien käynnistymiseen työaikapankki ja pidennetty työaika niin tota, on kyllä ollut sitten yksi ihan keskeinen tekijä siitä, että, että tavallaan nämä saldovapaat ja saldo, saldoleikkaukset niin on saatu sieltä niin kuin purettua pois. No kuinka tässä sitten on onnistuttu? Ennen kuin mennään siihen, niin käydään toi osaston äh, pelisääntömalli. Eli tässä on yksi semmoinen äh, osaston pelisääntömalli toi, tai käytäntö, joka tuota niin, niin, ö, meillä on otettu käyttöön. eli Tässä on tämmöinen malli, että jokaisen kuukauden ensimmäisen johtoryhmän asialistalle on tämä otettu ja yksikön päälliköt on tilanteesta raportoineet. Ja siellä ei ole seurattu pelkästään yli 40 tunnin ylityksiä, vaan jo yli 30 tunnin työaikasaldoja joihin on kiinnitetty huomiota. Ja sitten työaikapankeissa myöskin yli 80 tunnin saldoihin, koska meillä on työaikapankissa myöskin sadan tunnin raja, että jossain selkistä tulee rajat vastaan, että niitäkin pitää niitä saldoja ja sitten jossain vaiheessa myöskin ruvetaan vapaina, vapaina käyttämään. Ja saldohallinnan keinoina on todellakin tämä työn saldovapaa deprivisointi, saldovapaa työaikapankki ja tarvittaessa pidennetty työaika, työaika tai ylityökorvaukset. Mutta että no, tässä järjestyksessä on pyritty näitä keinoja edistämään. Ja sitten siellä on tätä esimiehen ja niin sanotun Timekon vastaavan työnjakoa pyritty täsmentämään. Timekon vastaava yksikössä seuraa sitten tämän työaikapankin näitä leimauksia ja, ja kenellä niitä tunteja minkäkin verran siellä on. Ja sitten yksikön päälliköt hyväksyy nämä työaikaraportit. Ja tuota, yksikön päälliköiden työaikaraportit hyväksyy osastojohto. Eli tämmöinen yksi esimerkki, että kuinka se saataisiin jalkautettua sinne organisaatioon lähelle sitä työtä, sitä lähelle sitä työntekijä- ja esimiehen välistä suhdetta, mutta sitten kuitenkin esimiehilläkin on tuki ja kontrolli siihen, että he tekevät sitten sitä, että he saavat siltä myöskin sitten tavallaan tuen sille, että, että tätä työtä tehdään ja myöskin sitä yksikön päälliköiden työtä ikään kuin seurataan, että he myöskin tällä sektorilla ovat aktiivisia. Työaikasuojelussa niin kuin on saavutettu tuloksia, että tuo iso linja tuosta voisi todeta, että kun lähdettiin sieltä 6000 saldoleikkausten määrästä, niin se lähti sieltä laskeutumaan ja nyt 2012-2013 se on siellä 1600 tunnin tietämissä, joka on meidän mielestä niin kuin, niin kuin hallittava kokonaisuus, kun kuitenkin tilanteet vaihtelee, ja joskus on vaativia työtilanteita, niin meidän mielestä se on jo niin kuin ihan hyvä taso. Työtä jatketaan, ettei se pääse uudestaan nousemaan ja jopa voisi tuosta hieman laskea, mutta, mutta tota niin, niin, me ollaan tyytyväisiä tähän, tähän kehitykseen, mikä meidän organisaatiossa on, on tapahtunut. Ja, ja, tuostakin saldosta suuri osa vielä siirtyy sinne niin kuin työaikapankkeihin, että se ei pääse niin kuin livahtamaan korvaamattomana työnä sitten henkilöiltä pois. Ja ja tämä ennestään tämä VES, ves muutosta koskeva viestintä on lisännyt kiinnostusta tämän työaikapankkiin, koska näitä saldovapaita ei voi enää kokonaisina työpäivinä pitää, niin mä luulen, että työaikapankissa tulee niin kuin suurinta osaa henkilöstöä koskeva niin kuin käytäntö ja osa meidän organisaatiokulttuuria nyt tämän, tämän, huhtikuun alun muutoksen myötä. No miten tämä sitten niin kuin, Miten me hahmotetaan työhyvinvointi ulkoasiainhallinnossa ja miten tämä työaikahallintakeissi tähän liittyy, niin me lähestytään sitä siitä näkökulmasta, että työhyvinvointi ja tuloksellisuus on saman kolikon kääntöpuolia ja kun henkilöstö on työkykyistä, se tietää mikä sen perustehtävä on ja kun johtaminen, osaaminen ja yhteistyö on siinä työyhteisössä kunnossa ja organisaatiossa kunnossa, niin nämä molemmat ovat sen luontaisia seurauksia. Ja, ja tää työaikasuojelussa on myöskin nämä kaikki elementit yritetty pyritty ottaa huomioon. Eli työterveyshuolto tukee sitä asioiden hallintaa siellä alimmassa palkissa ja meillä on tämä tämän perustehtävän selkeyttämisessä ja rajaamisessa, mutta johtamisella, ajanhallintaosaamisella ja yhteistyöllä, jota työaikajoustot edustaa, niin, niin on oma, oma roolinsa. E Meillä oli vielä meille alusteille esitetty kysymys seminaarijärjestäjän taholta, että miten tämä työturvallisuuslain muutos tässä on näkynyt, niin, tota, niin, kyllä se meilläkin synnytti pienen prosessin. Se oli ihan hyödyllinen, koska se velvoite sen työaikakuormituksen arviointiin niin johti semmoiseen systemaattiseen läpikäyntiin, että minkälaisia työmuotoja meillä onkaan. Ja vaikka me oli paljon tehty siinä vaiheessa jo työtä tämän työaikasuojelun osalta, mutta me käytiin läpi nämä erityisryhmät, jotka tuosta alussa mainitsin, ja, ja käytiin sellainen kokonais, kokonaiskatsaus siihen työaikaan. Ja tämä on ehkä myös vastaus siihen, että mitä tulevaisuudessa, mihin, mihin suuntaan tällä hetkellä ollaan menossa. Eli me ollaan tehty valmiusnormia ja mobiililaiten linjausta jossa nämä asiat otetaan huomioon. Annettiin virallisesti suositusosastoille näistä pelisäännöistä. Kannustettiin yksiköitä tähän työajan hallintakoulutukseen ja oman työn johtamiseen. Ja edustustoille suositeltiin työajan seurantajärjestelmiä, jossa ne ei ollut niin systemaattisesti käytössä kuin meillä ministeriössä. Ja myöskin edustustoja suositeltiin seuraamaan tätä kuormitusta. Ja sitten nämä erityisryhmät päivystystyön osalta ja viisumikäsittely osalta niin kun otettiin erityiseen seurantaan. Eli tässä on tämä tulevaisuuden suunta sitten, että missä ollaan tällä hetkellä ja ja joista sitten raportoidaan ehkä seuraavassa verkkoseminaarissa. Kiitos, Juha Mustonen, ulkoasiaministeriö. Teillä on käytössä hyvin vaikuttava valikoima työkaluja, joilla arvioida ja puuttua tähän työaikakuormitukseen. Ja se on hienoa huomata, että te olette saaneet jo tuloksiakin aikaa vuosien varrella. Täällä on ö, chatin kautta tullut yksi hyvin konkreettinen kysymys, että onko teillä ohjeita työpuheluihin, tekstareihin, S-posteihin vastaamisessa työajan ulkopuolella, esimerkiksi iltaisin, viikonloppuisin lomilla? No, erittäin hyvä kysymys. Että, että meillä on niin kuin hyvin laajasti käytössä nämä mobiililaitteet, joissa me pystytään ollaan niin kuin puheluiden tavoitettavissa ja tekstiviestien tavoitettavissa ja, ja tuota niin, niin myöskin sähköpostien tavoitettavissa suuri, suuri osa henkilöstöstä. Ja, tuota, se on kyllä meillä ollut aika lailla, mä sanoisin, että yksilön vastuulla. Että yleistä viestintää on yritetty vahvasti sitä tehdä, että, että vapaa-aika on vapaa-aikaa ja, ja tota, sitä ei tarvitse tehdä. Mutta meidän tilanteet on niin, meidän työn luonne on sellaista, että jos meillä on, meillä on ilta-aika tai yöaika, niin voi olla, että sinä aikana New Yorkissa on joku YK-kokous, joka edellyttää ohjintaa ja jossa jos sä menet aamulla, pidät puhelimen vapaa-ajalla ja yöllä kokonaan kiinni ja menet aamulla töihin, niin, niin se voi stressata sua enemmän, kuin siellä onkin joku tunnin tai kahden tunnin deadline, kun sun pitää jotain ohjetta saada lähtemään sitten toiselle puolelle maapalloa. Että joskus ihmiset niin kuin oman työsuojelunsa kannalta niin kuin vähän seuraavat, että mitä on niin kuin seuraavana työpäivänä odotettavissa, että osaavat sitä vähän ennakoida. Että ei ole sitä kokonaan kyllä pystyt voitu kieltää, mutta että on niin kuin pyydetty siihen kiinnittämään huomiota ja, ja on pohdittu nyt tässä mobiililaitelinjauksen yhteydessä, kun sitä lähdetään valmistelemaan, että miten tätä, tätä kuormitusta voisi arvioida ja rajata. Tämä asia on meillä esillä, mutta, mutta ratkaisua ei siihen vielä ole tälle kysyjälle tarjota. Kiitos. Jäämme odottamaan sitä teidän ratkaisua ja jatketaan siitä vaikka vuoden päästä sitten teidän mobiililaitelinjausta katsotaan tarkemmin. Mutta kiitos Juha Mustonen ja kiitos Timo Karttunen. Meidän suora lähetys täältä Akavatalosta päättyy tältä erää tähän, mutta hyvät verkon kautta lähetystä seuranneet, tästä tulee tallenteet sinne verkkoon päivän kahden sisään ja teillä on mahdollisuus linkittää niitä edelleen työpaikallanne muille tutuille, jotka on näissä tehtävissä työkan hallintaa ja sen kuormituksen arviointia tekee. Toivottavasti tästä on ollut teille apua ja muistakaa vierailla myös siellä tolkkua työaikoihin kampanjan sivuilla. Mutta tältä erää kiitos ja hyvää iloista työpäivää kaikille.